Olet astunut sisälle Suomen käytetyimpään kulttuuripalveluun, kun avaat lähikirjastosi oven tai tutkit kirjastosi kokoelmia verkkokirjastossa. Kirjastot ovat eläneet maailman virtausten mukana varhaisen lukuhalun heräämisestä aina nykyiseen digimurrokseen asti. Kun Suomen menestystarinaa kerrotaan, kirjastot jäävät kuitenkin usein pelkiksi kulisseiksi. Tässä tarinassa niin ei ole. Mä oon 9 vuotta, mä käyn Möysössä kouluun ja mä oon aika iloinen, mutta välillä surullinen, kun mä tappanut mun peikan kanssa. Meillä on sarjiksi ja mä tykkään tosi paljon sarjiksista, jännityskirjoista, tollasista. Kaikista kirjoista yleensä. Aluksi me annetaan mulle kirjoja ja sitten me saadaan ottaa jotain levyjä ja sitten me tullaan äitin puolelle ja esim. Tänne ja mä löydän täälläkin kirjoja ja tuolta aikuisten puoleltakin. No mun mielestä äiti sanoi mulle, mä olin tuolla aikuisten puolella on siellä alla se lukujuttu, niin mä olin siellä ja mä en ollut kuullut, kun mä olin lukemassa tai niin kuin katsomassa jotain kirjaa, niin mä en kuullut, että äiti sanoi, että se meni vähän sinne kauemmas, koska se sanoi mulle aina, missä on. Niin sit mä aloin etsiä äiti, niin sit sieltä tuli joku nainen, joka auttoi mua. Ja sit siinä kävi niin, että me kuulutettiin, että mä oisin tossa, niin sitten äiti tuli paikalle. Ja musta oli vähän hassu sinänsä, kun mä olin niin keskittynyt varmaan siihen kirjaakin. Se vaikuttaa sun lukutaitoon ja myös ei siellä lukutaitoa, vaan myös, että sä näet uusia ihmisiäkin. Ja sitten sä voit lukea muille, esimerkiksi jos sulla olisi pikkuveliä tai tolleen. Kirjasto on kiva ja sellainen kotosa, eli sellainen sopivan kokoinen, ei liian iso eikä liian pienikään. On mahdotonta osoittaa yksiselitteisesti hetki, josta yleisten kirjastojen historia Suomessa alkaa. Joka tapauksessa tarina lähtee liikkeelle ajalta, jolloin Suomi oli vielä itäinen osa Ruotsin valtakuntaa. Lukemisen tukeminen ja kirjojen tarjoaminen on ollut kirjastotoiminnan ydintä sen alkuvaiheesta alkaen. Suomessa lukutaito yleistyi varhain lähinnä kirkon antaman opetuksen ansiosta. Jokaisen naimisiin aikovan oli kyettävä lukemaan Raamattua ja katekismusta, sillä naimisiinmenon edellytyksenä oli ripille pääsy, joka oli puolestaan sidottu kristinopin hallintaan ja lukutaitoon. Moderni lukuhalu alkoi rantautua Suomeen 1700-luvun lopulla. Samaan aikaan vahvistuivat rahvaan valistusaatteet. Niinpä maahamme alettiin perustaa lukuseuroja ja lukukirjastoja. Symbolisesti Suomen yleisten kirjastojen syntyhetkenä on alettu pitää Vaasan lukukirjaston perustamista vuonna 1794. 1800-luvun jälkipuolisko toi laajalle käyttäjäkunnalle tarkoitetut kansankirjastot. Aluksi niitä perustettiin ja ylläpidettiin säätyläisten hyväntekeväisyytenä tai järjestöjen oheistoimintana. Kirjastot olivat myös vahva työkalu Fennomaanien kansansivistysohjelmassa. Varsinaista vauhtia kirjastojen kehitykseen toivat 1874 perustettu kansanvalistusseura ja sen jatkona 1910 perustettu Suomen kirjastoseura. Entä millainen oli näinä aikoina tyypillinen kirjastokäynti? Luultavasti se oli kunnioittava, jopa pelottava. Elettiin aikaa, jolloin kirjat olivat suljetuissa kaapeissa kirjaston hoitajien takana. Lainamäärät oli rajoitettu ja säännöt iskustettu lainaajien mieleen aina puhtaiden käsien merkityksestä alkaen. Mutta tasa-arvon tiellä oltiin. Mä oon 27-vuotias. Mä synnyin Kosovossa ja mä olin 2-vuotias, kun me tultiin perheen kanssa Suomeen. Mun perheeseen kuuluu minä, isä, mun isoveli, isosisko ja pikkuveli. Mä muistan, että ekat mun kokemukset kirjaston kanssa oli,
kun mä asuin joskus Soukassa ja mä olin ehkä tokalla luokalla, niin mä muistan, että mulla oli joku nettisivu, missä oli jotain pelejä. Sitten mä haluaisin mennä pelaamaan niitä. Se oli joku MTVn sivu tai sitten sieltä pääsi pelaamaan pelejä. Mä kirjoitin sen jutun sinne, se osoitteen, mutta sitten mä en osannut enää mennä siitä eteenpäin. Niin mä kävin kysyä niiltä työntekijöiltä, että hei, että miten mä nyt pääsen tästä eteenpäin, että mä kirjoitin tämän tänne näin. Sitten että joo, sun pitää painaa enteriä. Painaa enteriä ja sitten mä pääsin sinne ja mä olin vau. Se tuntui, että pääsin ihan kunnolla uuteen maailmaan yhden napin painalluksella. Mä aloin hengailemaan tuossa Suvelan siinä pihoilla, koulupihoilla, kun mä aloin saamaan kavereita sieltä. Ja sit siinä on, niinku, siinä on se iso piha ja siinä vieressä heti kirjasto, mistä niinku, siitä kuljetaan ohi koko ajan kirjastoa ja kaikkea. No, se oli aluksi oli just sellaista, että oltiin kavereiden kanssa, riehuttiin aika paljon ja riehuttiin siinä ulkona ja sitten vietiin se riehuminen myös sinne sisälle. Siellä oli paljon työntekijöitä, ketkä sai kestää meitä. Mutta mulla kyllä jäi silloin tosi hyvä mieli siitä. Sitten siellä oli tää yksi työntekijä, tää Jani, en mä tiedä. Mä en tiedä mitä se teki, mutta se silti yritti jeesaa meitä. Vaikka nyt kun mä ajattelen jälkeenpäin, niin en mä tiedä. Se on ihan ärsyttävää käytöstä, niin koko ajan vaan tulee riehua ja kaikkea, mutta ehkä se näki jotenkin sen läpi tai yli tai jotain. Ja se alkoi perustaa meille sellaista huonetta. Se on huone, missä olisi kaikkea pelejä ja säkkituoleja ja shakkipöytiä ja tietokoneita. Ja tälle, missä vaan voidaan yhdessä sitten hengailla. Ja se onnistui ihan hyvin, koska aika moni alkoi rauhoittua siellä ja siellä sitten pelaili yhdessä ja kaikkea. En mä tiedä, mun mielestä oli vaan siistiä ja jännä, että joku oli kiinnostunut tai yritti tai silleen, että se antoi sille niin paljon huomioon. Mun mielestä se auttoi mua tosi paljon kiinnostua lisää kaikesta tiedosta ja kirjallisuudesta. Ja mun mielestä oli kyllä ihan makea aika elämässä. Ja miten mä näen ja haluaisin nähdä kirjasta 100 vuoden päästä, olisi, että se pysyisi ja ehkä jopa, että se saisi sellaisen paremman aseman siinä, että se vie eteenpäin niin kuin tätä yhteiskunnan sivistystä. Koska se on mun mielestä tosi puolueeton, se on tosi järjellinen sen suunta. Ja mä itse uskon ja toivon, että me osataan niin kuin ihmisinä tiedolla mennä eteenpäin. Suomen itsenäistyminen ensimmäisen maailmansodan jälkeen avasi uuden luvun maamme historiassa. Uutta, nuorta sisällissodan traumoista toipuvaa valtiota ryhdyttiin rakentamaan lain ja järjestyksen avulla. Tavoitteena oli kitkeä poliittisten ääriliikkeiden kannatusta ja vahvistaa yhteiskunnallista eheytymistä. Oppivelvollisuuslaki säädettiin vuonna 1921. Se velvoitti kunnat perustamaan ja ylläpitämään kansakouluja. Kansakoulujen lisäksi alettiin kehittämään määrätietoisesti myös kunnallisia kirjastoja, joilla on ollut oma kirjastolaki vuodesta 1928. Jo silloiset kirjastovaikuttajat uskoivat vahvasti kirjaston tärkeään tehtävään ja he seurasivat valppaina kirjastomaailman kehitystä. Esikuvakseen he löysivät asiakassuuntautuneet anglosaksiset ja amerikkalaiset kirjastot. Lastenkirjastotyö oli keskeinen osa kirjastotyötä jo maailmansotien välisenä aikana. Helle Kannila, yksi suomalaisen kirjastolaitoksen tärkeimpiä kehittäjiä, perusteli lasten lukusalien tärkeyttä paitsi kirjallisuuden saatavuuden ja lukemisen paikkoina, ennen kaikkea lastensuojelun näkökohdilla. Hän viittasi lasten lukusalin sosiaaliseen merkitykseen nimenomaan esikaupungeissa. Kannila piti lukusaleja halpana menetelmänä kadun viettelyksille alttina olevien lapsien pelastamiseksi. 1930-luku toi Eurooppaan synkät ajat ja vuosikymmenen lopulla Eurooppa ajautui taas koko maanosaa runtelevaan sotaan. Toisen maailmansodan jälkeinen aika oli Suomessa jälleenrakennuskautta, jolloin maan taloutta rasittivat sotakorvausten maksaminen, sotavammaisten, orpojen ja leskien sekä Karjalan siirtolaisten asuttaminen.
Suomalaisten lukuharrastus pysyi kuitenkin lujana ja kirjastopalveluja kehitettiin entisestään. 60-luvulle tultaessa kirjastoista oli tullut paitsi paikkoja lukea, oppia ja lainata, viettää myös aikaa. Kirjaston hoitajatkaan eivät olleet enää etäisiä tiedon portinvartijoita, vaan yhä useammat kirjastoammattilaiset kokivat työskentelevänsä asiakaspalvelussa kutsumusammatissaan rakkaudesta kirjallisuuteen ja tietoon. Mä asun täällä Asikkalassa ja olen 40-vuotias perheenäiti ja ammatiltani opettaja, erityisluokan opettaja. Ja mä rakastuin kirjastoon jo ihan pienenä tyttönä. Mä olin tokaluokalla, kun me muutettiin maalle. Mä asuin Kainuussa. Siellä sitä maaseutua kutsutaan perukaksi. Ja asuin siellä perukassa ja siellä oli etäisyydet pitkät, mutta sinne tuli kirjastoauto joka viikko. Me poljetaan pyörällä. Mä tunnen vieläkin sen tuulen poskissani ja sen kesän ja sen riemun, että kirjastoauto on taas tulossa. Poljetaan pyörällä sinne paikalle, minne kirjastoauto tulee jo monta tuntia ennen ja laitetaan kirjastokortit siihen maahan jonoon ja järjestykseen, kuka pääsee ekana sinne kirjastoautoon. Kyllä mä näen sen tärkeänä, että kirjastosta löytyy tietoa ja usein mä lähden, vaikka sen saman voisi katsoa netistä, niin etsii sitä tietoa kirjastosta, monista jutuista. Täältä löytyy monenlaista tekemistä kirjastoista tänä päivänä. Varsinkin isommista kirjastoista, niin siellä on monenlaista tekemistä jo alkaa olla. Se ei välttämättä ole enää sitä, että ollaan hiljaa lukusalissa ja luetaan. Ehkä se on sellainen, miksi se on muotoutumassa, että se on vähän niin kuin olohuone. Siinä on kaksi puolta mun mielestä. Mä itse tykkäisin siitä hiljaisesta fiiliksestä, mikä kirjastossa on. Mutta jollakin tavalla sen ehkä kirjaston täytyy kumminkin muuttua ja mukautua tähän aikaan. Tulee kausia, jolloin mä käyn täällä tosi usein. Ja sitten tulee elämäntilanteesta riippuen aina tulee sellaisia hetkiä, että käyn harvemmin. Ja sitten tulee sellaisia tarpeita, että on pakko päästä kirjastoon. Ei välttämättä hakea mitään, mutta fiilistelee. Mä tykkään tästä kirjaston fiiliksestä ja täytyykö semmoinen rauhallinen elementti. Tänne on pakko päästä. Mä oon hirveän tyytyväinen kirjastoon näin. Mä en osaa toivoa oikeastaan yhtään enempää, mitä tää kirjasto tarjoaa. Tää tarjoaa sen, mitä mä koen tarvitsevani kirjastolta. Kirjastojen kehitys on yksi säie suomalaisen yhteiskunnan valtavassa muutosprosessissa. Kirjastojen käytön suurin kasvu ajoittuu 1950–1980-luvuille. Tuon ajanjakson kuluessa yhteiskunnan elinkeino- ja ammattirakenteessa ja ihmisten ajankäytössä tapahtui valtavia muutoksia. 70-luvun puoliväliin mennessä Suomi oli kehittynyt muiden Pohjoismaiden rinnalle hyvinvointivaltioksi. Koulutukseen ja kulttuuriin panostettiin ja kirjastot miellettiin entistä selvemmin sekä osaksi koulutusta että yleisiä kulttuuripalveluja. Suomi eli 70- ja 80-luvuilla voimakasta taloudellisen kasvun aikaa. 80-luvulla ryhdyttiin kuitenkin kyseenalaistamaan yleisten kirjastojen olemassaoloa ja tehtävää ja esittämään jopa ennustuksia yleisten kirjastojen häviöstä. 80-luvulla keskusteluun nousi myös kirjaston maksullisuuden vaatimus, mutta se torjuttiin muun muassa massiivisen adressin avulla. Samoihin aikoihin kirjastot käynnistivät lainanpäiväkampanjoinnin. Vaikka kirjastopoliittinen keskustelu kävi vilkkaana, jatkoi kirjasto käyttäjänsä kautta voittokulkuaan. Kirja- ja lehtikokoelmat keräsivät kirjastoihin valtavat määrät lukijoita ja lainaajia. Kokonaiselle sukupolvelle kirjasto oli musiikin aarrearkku, levykokoelmineen ja vinyylin kuuntelupalveluiden aikana, jolloin radion ja TV-musiikkiohjelmatarjonta oli vielä suppea, erityisesti niin sanotun nuorisomusiikin osalta. Kirjaston hoitaja oli kortistoineen ja laajan yleissivistyksensä ansiosta turvallinen tietopankki ja asiantuntija,
jolta löytyy vastaus jokaiseen kysymykseen. Vaikka alan ammattilaisten piirissä kyti levottomuutta yhteiskunnan ja informaatioympäristön muutosten vaikutuksia kohtaan, olivat asiakkaat tyytyväisiä kirjastopalveluihin. Mikael Perukangas, melko pitkäaikainen kirjaston käyttäjä jo sitä kautta, että kotona luettiin hyvin paljon ja yksi kaunis kerta 3-vuotiaana äiti huomasi, että osasinkin lukea ja koskaan ei estetty pääsyä isän ja äidin kirjahyllyllä, eli se on lähtenyt sitä kautta ja kirjasto on ollut hyvin monessa elämänvaiheessa mukana ja asuin muutaman vuoden Oslossa, niin silloin syntyi hyvin läheinen suhde paikalliseen Oslon Deichmanske biblioteekkiin. Työntelin lastenrattaita silloin hyvin pienen pojan kanssa ja yritin sitä kautta pysyä kärryllä, mitä Suomessa tapahtuu. Että luin aina viikon ja joskus hyvällä tuurilla 2 hesarit sitten kerrallaan. No, yksi parhaita oman työurani kesiä oli vuosituhannen vaihteessa. Silloin mulla oli projektina, että piti päivittää kokonaisen ammattikorkeakoulun opintorekisterit. Työtilaksi annettiin sitten Helsingin konservatorion kirjasto Ruoholahdessa. Ja sehän oli tietysti hyvin rauhallinen, sopiva ympäristö tällaiseen hyvin itsenäiseen työhön ja tietysti hyvin inspiroivakin, että siellä näpyttelin sitten opintopisteitä tai opintoviikkoja, oli siihen aikaan vielä kai. Ja sitten niin tietysti kuuntelin sen konservatorion äänilevyvalikoiman aika tarkkaan läpi. Se meni hyvin huomaamatta se yksi kesä. Että kyllä kirjastoja, peruskouluja, yleisradio, kansansivistyksen kulmakiviä ja tällä hetkellä huomaa, että sivistyshän on tietyllä tavalla niin kuin uhanalainen, tai sitä ainakin on kovasti haastettu ihan poliittisessa päätöksenteossakin. Eihän tietysti kirjaston merkityshän ei palaudu ainoastaan sivistyksen kautta, vaan näähän on myöskin kokoontumis- ja tapaamispaikkoja. Että siinä aikana, kun mä oon asunut Porvoossa nyt 6 vuotta, niin tuntuu, että melkein kaikki mielenkiintoinen, mitä kaupungissa tapahtuu ihmisten välillä, niin tapahtuu hyvin pitkälle täällä pääkirjastossa. Tämä on sellainen kuin yleinen niin kuin humanismin ja toivon keskus. '90-luvun lamakausi koetteli kirjastolaitoksen perustoja. Kirjojen hankintaa ja henkilöstöä leikattiin kaikkialla Suomessa. Samaan aikaan Suomesta rakennettiin tietoyhteiskuntaa. Valtiovalta antoi 1994 yleisille kirjastoille erityisen tehtävän verkkopalvelujen tasa-arvoisen saatavuuden takaajana osana strategioitaan. Suomea pyrittiin pitämään tietoyhteiskuntana kehityksen kärjessä. Monelle suomalaiselle ensimmäiset kokemukset internetistä tapahtuivat kirjastossa, sillä kirjasto oli kunnissa se paikka, jossa asiakkaat saivat käyttää ilmaiseksi asiakaskoneita ja internettiä. Kirjaston henkilökunta otti uusia tehtäviä hoitaakseen ja osallistui aktiivisesti täydennyskoulutuksiin. Samaan aikaan kirjastot ryhtyivät tuottamaan opetus- ja kulttuuriministeriön rahoituksella verkkopalveluja kaikkien kirjastojen yhteiseen käyttöön. Kirjasto oli edelläkävijä myös yli kuntarajojen tehtävässä ja valtakunnallisessa yhteistyössä. Vuosituhannen lopulla asiakkaat näkivät kirjastojen avaavan sisältöjään entistä enemmän eri tapahtumien ja yhteistyön kautta. Vuosituhannen vaihteessa kirjastoväki näki kehittyneen teknologian tarjoavan uudenlaisen alustan kirjaston palveluille painetun aineiston tarjoamisen ohessa. Tiedon ja viihteen siirtyessä yhä enemmän tietoverkkoihin, kirjastot hakivat rooliaan tieto- ja kulttuuripalveluja kokoavien portaalien tuottajina. Samaan aikaan Google nousi merkittäväksi tekijäksi verkkosisältöjen esiin seulomisessa. Kirjasto on käyttäjilleen edelleen ennen muuta lähipalvelu, mutta siitä on muodostunut lisäksi ajasta ja paikasta riippumaton voimavara. Sen muodostaa niin yleisistä kuin tieteellisistä ja erikoiskirjastoista muodostunut vahva kirjastoverkko.
ikää tällä hetkellä on kun ihan tarkkaan laskee, niin 74 vuotta. Eläkkeellä ollut semmoisen 10 vuotta. ATK-alalla tehnyt 40 vuotta duunia ja nyt sitten harrastan ikäihmisten opastamista semmoisessa kuin Enter ry:ssä ja Lions-toimintaa ja niin totta kai pitää sanoa vielä lapsenlapset, että pitää vaari huolehtia siitä, että nekin saa jonkinlaisen kasvatuksen. Kirjasto on ehdottomasti aina kuulunut elämään ja ehkä se käyttötapa on muuttunut jonkun verran, kun sitä aika pitkäänkin käytti vaan lukemisen harrastamiseen, niin ehkä tällä hetkellä se lukeminen, kirjallisuuden lukeminen on jäänyt vähän vähäisemmäksi. Tällä hetkellä käytän sitä erilaisen tiedon etsintään. Sanotaan nyt vaikkapa, että tykkään ruoanlaitosta, on hakenut täältä, miten susseja tehdään ja poikani rakensi omakotitalon. Niin totta kai mun piti selvittää, miten rapataan tai miten raudotetaan. Ehkä viimeinen poika tuli sanoa, että vaari, mä haluan rummut, ja niin vaari osti rummut Kirpputorilta tai netistä. Ja sitten kirjastosta haettiin kirja, missä kerrottiin, miten rumpuja soitetaan. Ensimmäiset tunnelmat on, me asuttiin Krunikassa, muutettiin sinne 54 ja silloin lähin kirjasto, ainakin minun ymmärryksen mukaan, oli Rikhardin kadun kirjasto, joka oli silloin myös pääkirjasto, joka nykyään on Pasilassa, niin sieltä sitä käytiin hakemassa nuorisokirjoja hyvinkin aktiivisesti. Mutta silloin kirjasto taisi olla ainakin sen ikäisen nuorten elämässä pelkästään tämmöinen lainauspaikka. Et verrattuna nykyisyyteen, niin täällähän on vaikka mitä tapahtumaa sen lainaamisen lisäksi. Joo, se oli semmoinen paikka, joka herätti kunnioitusta. Kirjastotädit toki auttoi, mutta siellä oli kiva kulkea näissä kirjahyllyjen välissä ja etsiä Robinson Crusoeta tai Jules Verneria tai mitä sitten etsittiinkin. En mä nyt tiedä, kirjasto on jos K-kauppa on ollut jossain muualla joku keskuspiste, niin kyllä Oulun kylässä kirjasto on kaikkien keskuspiste. Joskus jään kysymään, että mitä varten tarvitaan, että nuorisotaloa, tämä on nyt huuli, kun suurin piirtein kaikki nuoriso on täällä kirjastossa monasti. Koko ajan puhutaan, että kirjat häviävät. Kirjat häviävät. No en mä tiedä, onko se niin ratkaisevaa, että ne siirtyy johonkin tableteille luettavaksi edelleen. Ne on samaa tarinan kerrontaa. Mutta kyllä mä pikkusen mietin sitä, että onko tämä yhteiskunta menossa semmoiseksi liian lyhytjänteiseksi, että ei kukaan kerkeä pysähtymään jonkun asian eteen, on se sitten kirja tai musiikki tai joku muu. Mutta kirjaston tulevaisuuden kannalta, niin kyllä mä näen, että tämmöinen kulttuuritarjonta pitää olla olemassa ja se kehitys, joka nyt on ollut kirjastoissa, jossa sen lainaamisen lisäksi tulee kaikkea muuta tapahtumaa kirjastoon, niin se on tärkeä asia ja uskon, että se on kirjaston tulevaisuuden kannaltakin tärkeä. Ei tämä maailma mene eteenpäin, jos ei me eletä ja rakennella asioita yhdessä. Ja tästä voisi tietysti vetää kirjastolle sen tehtävän, että se on yksi asia, joka vetää ihmisiä yhteen ja samojen asioiden piiriin ja saa ehkä aikaan jotain yhteenkuuluvuuden ja toisen auttamisen tunnetta ja tavoitetta. Nykyinen käsityksemme kirjastoista kaikille kansalaisille avoimena tiedon, taidon ja virkistyksen jakajana alkoi levitä yleiseen tietoisuuteen 1890-luvulla, joka on muutenkin monella tapaa modernin Suomen alku. Valistushenkisten ja demokratiaa korostavien uusien ajatusten myötä
Kirjaston tehtäväksi tuli rohkaista ihmisiä oppimaan ja löytämään tarvitsemansa tietoa vapaasti ilman ulkoista painostusta. Yleinen kirjasto onkin puolustanut Suomessa sotien jälkeen sananvapautta ja demokratiaa, vaikka niiden kirjaaminen kirjastolakiin on katsottu tarpeelliseksi vasta vuonna 2017. Viimeiset 60 vuotta ovat olleet konkreettisesti nykyisenlaisen suomalaisen kirjastolaitoksen rakentamista koko maahan sen pienimpää kolkkaa myöten. Tämä oli tarina 100-vuotiaan Suomen yleisistä kirjastoista ja siitä, miten kirjastot ovat pyrkineet vastaamaan yhteiskunnallisiin ja digitaalisiin muutoksiin. Perusta on vankka. Vaikka nytkin käsillä olevassa ajassa on omat haasteensa, niin nyt, kuten menneinäkin aikoina, kirjastoille on selvä tilaus. Jokainen aika luo kirjaston kuvakseen.